Keväisessä metsässä on niin helppo hengittää. Eikä eto. Eikä etulaina. Eikä eto. Eikä etuana. Aien aila tai joka ane. Aikane jo ne laata, akane jo, akane jo lainaka, jenai laata jo, ei aina näin oka, enai laala oka, akane jo, akane jo leinakea, akale jo, akale jo ne jokaja, nela jo te jalea, enaja tajo. Akane jo leijonaja, ekale jo, ekane jo eikena, eläjä tai joa, eneila etonaka, eneja lainoa, akaleino, akaleino ei ekaja, akaleio, akaleio ne eka, enele tai joa, enai joka enaja. Akane jo, akane jo aikenaja, akane jo, akane jo eikeana, jeta jo. Akane to, akane jo te aja, akane jo, akane jo etenaka, kane jo, akane jo eaka, akane jo, akae jo etaja.
ystävä ei lähde kovin kauas silloin, kun mä laulan. Se pysyy tässä ihan vieressä. Sen takia mä voin häntä pitää tässä metsässäkin nyt vapaana. Tuossa valtavassa kivessä on tuo tommonen, ihan kuin se olisi ihmisen kaivertama. Jos kellään on mitään tietoa, mikä merkki tuo voisi olla, niin jättäkää tuohon kommentteihin. Tämä on nimittäin tosi suuri tämä kivi. Ihan pieni hetki, kun mä siirryn. Se on tommonen suuri siirtolohkare. Ihan kuin se olisi tarkoituksella tehty tuohon tuommoinen sahalaitakuvio. Iloa, valoa ja rauhaa ja rakkautta teille kaikille tältä ihanasta metsästä. Tämä on meille ihan tämmöinen random metsä. Mä kävin tuolla yhdessä paikassa ja autolla ajaessa tuommoista pientä hiekkatietä. Katsoin, että oi että, tuossa on mahtava paikka, tuonne pitää päästä kävelemään. Ja löysinkin autolle sopivan parkkipaikan tuosta ihan läheltä. Ja nyt me lähdetään sitten autolle takaisin ja kotiin päin. Siinä se mun assari ottaa. Ihanaa, ihanaa kevättä. Hei hei!